Joo, että tässä tosiaan niin parannetaan tota horimien vetoa, että tuonne ylös on tota jatkettu noita piippuja tämän vesikattoremontin yhteydessä, semmoinen reilu 1,5 metriä, 70 senttiä. Myös noin sadekatokset asetetaan tässä yhteydessä ja saadaan rapautuminen paremmin pidettyä aisoissa sit noissa piipuissa. Ja nyt se veto heti parani varmaan kun näitä availee tässä, koska se vaakasiirimet on ne, mitkä usein on sitten tukossa sitä vuosikymmenien aikana tullutta on kaiken moskaa mailla. Ja välillä siellä on naakanpesää ja mitä siellä voi olla kaikkea mahdollista estämässä sitä painovoimaisen ilmanvaihdon toimivuutta. Iloisia rottaperheitä asumassa sen muuta. No niitäkin joskus on varmaan. Hyvä, mutta tää porras on nyt sitten kartoitettu niitä osia. Savukokeet on tosiaan sitten savutukset perjantaina tossa, niin saatte viimeisteltyä ton hormikatusraportin, niin sit pääsee laatimaan ne suunnitelmat siitä saneerauksista piippu- ja asuntokohtaisesti. Nyt on reilu vuosi oltu tuota Raksin kirjoissa, itse täällä Kaivoksellan toimistolla. Työkuva on sen verran muuttunut, tosin sanottiin, että ei tarvitse muuttaa mitään, mutta täällä se on vähän parantunut tämmöisen laajemman asiantuntijapiirin myötä. Eli on näitä tiimejä, eli omassa tiimissä on 5 henkeä, siellä on toisesta yrityskaupan mukana tullutta kaveria mukana, tavallaan nyt suunnittelu on sillä lailla helpompaa, että on ammattitaitoa ja apua ja resursseja sitten ihan tässä käytettävissä ihan välittömästi omasta firmasta. Tietysti Raksissa on nyt se, että pääsee enemmän keskittymään siihen omaan mielitoivoon. Niin kuin tuossa käytiin kentällä, niin on nämä hormisto-ilmanvaihtosaneeraukset, ihan konkreettista niiden suunnittelua pääsee tekemään ehkä paremmin kuin ennen, kuin ei mene tähän tietotekniikan kanssa pyörimiseen, laskutushommat ja muut, niin siihen saa tosi hyvää tukea tältä HR:n puolelta. Ei tarvitse itse ihan kaikkea tehdä, että nyt löytyy resursseja myös näihin oheistoimintoihin ihan toisella tavalla kuin aikaisemmin. Ihan heti alkuun, kun ensimmäisen kerran tavattiin kaupan jälkeen tuossa, niin kyllä heti tuli ilmi se, että henki on ihan mielettömän hyvä ja ei minkäänlaista niin kuin tavallaan ulkopuolisen fiilistä tullut missään vaiheessa, että kotiutuminen oli kaikki odotukset ylittävää, että oli niin helppo tulla tänne, eikä ole missään vaiheessa tullut mitään sen puolelta negatiivista fiilistä, että kaverit ja ilmapiiri, niin ei mitään valittamista näistä asioista. Työviikon jälkeen paras hetki, kun pääsee ranta ja saa köydet irti veneestä ja unohtaa arjen murheet ja lähtee avomerta kohti. Nyt otetaan se päivä isoin, eli ainoa. Kyllä se on niinku ihan ehdoton rentoutumiskeino mulle. Et jotkut tykkää golfata tai jotain muuta, ne on varmaan niille ihan ok, mutta kyllä mä niinku luonnossa liikkuminen yleensä, että myös tuommoista retkeilyä noissa kansallispuistoissa on tullut paljon harrastettua aikaisemmin. Että ei se aina se tärkein ole se kalan saaminen, vaan se tosiaan, että jos on hyvä keli, niin mä sanoinkin aina, että ei se ole niin tärkeä sillä keli, että vaikka ei mitään saiskaan, kun vaan saa olla siellä luonnossa ja erossa kaupungin kiireestä.